Mä aloitin futiksen pelaamisen 6-vuotiaana Sapassa, joka on Savannan pallo. Se on Kruunuhaasta kotosi oleva seura. Ja mä pelasin siellä mun ekat 6 vuotta, eli 12-vuotiaaksi asti. Ja mä aloitin pelaamaan siellä, koska mun isoveli pelasi samassa seurassa ja mä meninkin eka niinku sen joukkueen harjoituksiin niinku vuotta vanhempien mukaan. Ja sitten ehkä 1,5 vuotta myöhemmin mä aloitin sit siellä pelaamaan mun omaikäisten kanssa. Ja se oli helppo ratkaisu, kun se oli meidän kodin lähellä se seura ja kaikki harjoittelukentät ja treenit. Koska Sapassa oli siis vaan poikajoukkueita silloin, kun mä aloitin pelaamaan siellä, niin mä uskon, että sieltä on tullut tosi paljon sellaista fyysisyyttä ja on niin kuin alusta asti ehkä oppinut pelaamaan nopeammalla temmolla. Ja kun taas sitten, jos olisi aloittanut pelaa tyttöjen kanssa, että mä veikkaan, että se on ollut niin kuin tosi isossa roolissa siinä, että mä oon saanut kehittyä ja pelaa mun 6 ekaa vuotta poikien kanssa. Kato, jotenkin mä oon tosi kiitollinen siitäkin Sapalle ja niille pelaajille ja valmentajille, jotka oli siellä, työskenteli mun kanssa. Et tavallaan ne piti sitä tosi hyväksyttävänä, että niillä oli siellä tyttöpelaajia mukana ja mua tavallaan kohdeltiin ihan samalla lailla kuin niitä kaikkia muitakin poikia. Että oli tavallaan helppo olla siellä vaan. Tuntui, että mä olin vaan yksi poika siellä muiden poikien joukossa, että ei ollut tavallaan mitään erityiskohtelua. Nyt ekan tulee mieleen sellainen tilanne, kun me oltiin jossain turnauksessa ja mä oon siis aina ollut ainoa tyttö siellä. Meitä oli parhaimmillaan joku 40 poikaa ja sit minä olin ainoana tyttönä siellä ja jossain turnauksessa mä muistan, kun ennen peliä jotkut vastustajan joukkueen pojat oli vähän silleen, että hei kattokaa, niillä on tyttö tuolla ja vähän tavallaan silleen väheksyttävästi oli, mut sit mun omat joukkuekaverit oli aina silleen tosi kannustavia, eikä ne tavallaan ikinä. Ne oli enemmän vaan ylpeitä siitä, että niillä oli tyttö siellä omassa joukkueessa. Ja just jossain pelissä niin kuin kuului silleen kentän laidaltakin, että hei, että tuolla on toi tyttö, että sitä ei tarvitse yli puolustaa. Ja niin kuin, että vähän tosi silleen väheksyttävää. Ja mut sit myöhemmin, kun peli oli mennyt hetken aikaa, niin sit alkoi kuulua vaan, että hei, pitäkää se tyttö. Et se oli jotenkin, että oli tosi siistiä tavallaan, että vähän lähti sellaisesta niinku underdog-asetelmasta niinku peleihinkin, että sai tavallaan näyttää, että kyllä musta on johonkin, vaikkei niinku uskoisi. Sapaa seurannakin haluan kiittää, että ne on tavallaan mahdollistanut sen, että ne on ottanut sinne tyttöpelaajia ja haluaisin kannustaa niin kuin jatkossakin, että ne yrittäisi kannustaa tyttöpelaajia mukaan sinne poikajoukkueisiin. Että mä just uskon, että siitä olisi tosi iso apu niin kuin tyttöpelaajillekin kehittyä sitten jatkossa niin kuin koviksi pelaajiksi. Että miksei siitä pojillekin ole hyötyä, että siellä on tyttöjä. Että kyllä mä uskon, että niin kuin tytötkin pystyy näyttämään esimerkkiä jossain asioissa niille pojille. Tuo sellaista tunnollisuutta ja säntillisyyttä ehkä.